Lähtö hyväksytään 1, Villi Kuuma pitää sisäradalta johtopaikan, kiinnityksen laukkaa 14, Kiirilla, laukalla 3 ekana. Mennään ensimmäiseen karteeseen, 5 Unnan tähti on hakenut paikan johtavana takaa, 6 Ravituuli sen rinnalla toista rataa ensimmäisenä, sisärataa seuraavana 8, Villi Hiisi, tämän rinnalla 2 varoitus, näitä kiertää 3.15 Kielas, joka on lähtenyt vauhdikkaasti takamatkalta liikkeelle, etenee jo toiseen pariin ulos. Sitten toista rataa seuraavana 4 Pyöriän Salama, sen takana 10 Pimukka, tämän sisäpuolella 9 Mantin Unelma. Kolmatta kiertää 7 Riksun Hurmuri näiden tuntumassa. Takasuoraan mennään ja avauspuolikassa mennään aikaan 30.5 ja 1 Villi Kuuma jatkaa kärkipaikalla. Toisessa Toto 65 kohteessa on 1,5 kierrosta matkaa maaliin. 5. Unnan tähti jatkaa puolestaan johtavan takana, 6 Ravituuli johtavan rinnalla, sitten tämän kaksikon tuntumassa 15 Kielas, 10 metriä rakoa 8 Villi Hiisi, sen rinnalla 2 varoitus, sitä seuraa 4 Pyöriän Salama, tämän takana 10 Pimukka, jonka sisäpuolella 9 Mantin Unelma, 3.7 Riksun Hurmuri ja 12 Tuviker. 11 Pälvi Tuttu tuolla toista rataa seuraavana, sen takana 13 Aika Sisu ja 16 Vekraus on pääporukan hännillä. Etusuoraan tullaan ja 1000 metriä kärki kaksikolle aikaan 29,5 vauhti vain kiristyi. 2.8 toinen puolikas, lähdetään viimeiselle kierrokselle, 1 Villi Kuuma, 6 Ravituuli rinta rinnan, 5 Unnan tähti, 15 Kielas on toinen pari, 3. pari, 8 Villi Hiisi, 2 varoitus, jota seuraa 4 Pyöriän Salama, tämän takana 10 Pimukka siis 15 rataa pitkin. Nyt neljännestä ulkoa kolmannen kiertoon 4 Pyöriän Salama ja sen kantaan 10 Pimukka. Kolmatta eteenpäin myös 11 Pälvi Tuttu, sen takana 7 Riksun Hurmuri ja neljättä hehkuttaa 12 Tuviker. Viimeistä kertaa mennään takasuoraan ja 1 Villi Kuuma on johtanut juoksun jokaista metriä ja 6 Ravituuli taivaltanut ja sen rinnalla. Tälle kaksikolle kolmannen puolikkaan väliajaksi saadaan 30,0. Lähdetään viimeiselle 500 metrille, 5 Unnan tähti seuraa johtavaa, 15 Kielas vaan ei toisessa ulkona, sen takana puolestaan 2 varoitus, 8 Villi Hiisi kolmas sisällä ja kolmatta yrittää 4 Pyöriän Salama, sen takaa havittelee 4.40 Timukka, kun 6 Ravituuli lyö prässin päälle ja siirtyy kärkeen, kun on runsaat 300 metriä matkaa maaliin. Alkaa saman tien he tehdä hieman eroa, 15 Kielas lähtee yrittämään sen kyytiin, 1 Villi Kuuma ei pysy tuossa tahdissa mukana ja loppusuoralle tullaan ja 6 Ravituuli jatkaa kärkipaikalla. Ravituuli johtaa ja johtaa selvästi. On karannut muilta, näin kakkossuosikki johtaa selkeästi, kun 100 metriä matkaa maaliin. Sitten tulee todella tasainen rintama, josta tulee hyvin 10 Pimukka ja Pimukka kirii kakkoseksi. 2 varoitus on 3, 1 on 6 Ravituuli. Viidennessä lähdössä viimeinen 500 metriä aikaan 28.0, siis 500 metriä suku. Nyt on 10 minuuttia kuudennen lähdön esittelyyn, tio minuuttia till defileiden lopp 6. Lähdön 5 voittajaksi vahvistetaan 6 Ravituuli, Tapio Perttunen, kilometriä 29.2. Aika metkä tamma on tämä Ravituuli. Mitäs tuossa ensimmäisellä lähtöyrittämällä itse asiassa oikein tapahtui? No joo, se lähti vähän puskemaan, että mä aika kova suinen ja se lähti just sen valmistana jälkeen, niin lähti vähän puskemaan, että oli pakko kääntää tuonne väärälle päin, ettei tuu vaan kolaria. Että
Mutta sen jälkeen sitten oli, mä sain sen rauhoitettua sen verran, että tuosta kuitenkin oli niinku periaatteessa hyvä lähteä Joksulangalta. Että sen jälkeen se niinku rauhoittui ja toimi. Että tämä on aika kova suinen. Aika ranka juoksun teki. Miten siinä, kuinka paljon pystyt itse tempoa säätelemään, vai oliko se osaksi myöskin hevonen tänään sitten, joka taktiikasta piti huolta? No joo, tuossa alun että se johtava rinna, että mä vähän vasenohjainen, niin se ei niin paljon tälle hevoselle merkkaa kuin jollekin toiselle. Että siinä kuitenkin piittiin, ja sen verran päästiin tuossa alussakin, että takamatka oli tosi hyviä hevosia minun mielestä vastassa. Ja piti pitää hyvää tempoa, ettei ne vaan ilman kiinni saa. Ja entä sitten loppusuora? Oliko siinä pikkasen ravin kanssa kenties taiteilua? No joo, siinä pikkusesta viimeistä 100 metriä vähän taiteiltiin kylläkin, että ei se nyt laukkakaan pinnassa, mutta vähän tultiin vähän hiljempaa se, niin se vähän rauhoittui siinä sitten. Mutta valtava esitys, onnittelut. Kiitos. Ja voittajakehän on saapunut viidennen lähdön voittajaan numero 6 Ravi Tuuli, joksi saan Tapio Perttunen. Lähtö on tuota 6-5 pelin toinen kohde ja kultajoisen nimikko lähtö. Olavi Hömppi valmentaa Olavi Hömppi Marttilasta myöskin omistaja Reijo Lehtonen on kasvattanut. Ravi Tuuli nappaa tässä jo kolmannen peräkkäisen ykköstilan ja tekee sen hienolla esityksellä johtavan rinnalta uudella ennätysajalla 29.2 ja siitä oikein lämpimät onnittelut. Vahvistettu tuleristus lähdössä 5 kuuluu 6 Ravi Tuuli, 10 Pimukka, 2 Varoitus, 6 Tiju Tvoon, 1 Fjöldeni Moon.